Moro. Jos eksyt ensi kertaa kanavalle, niin hei, mä konttaan on kanava. Minä olen Jani ja tänään olen konttaava meteorologi. Sen verran sukulaiset on tos kysely, koska kavereitakaan ei oo. Että milloin kannattaisi sinne Taimaan suuntaan, eli tänne näin matkustella. Tän oikeastaan voi jakaa kahteen eri osioon. Ensimmäinen osio on yleisesti, milloin kannattaa matkustaa. Oikeastaan se on siitäkin, että minkälaista ilmastoa ensinnäkin haluaa, minne päin Taimaata matkustaa, mutta että niin kuin semmoinen nyrkkisääntö. Maaliskuusta toukokuun on kuiva, kuuma kausi, eli silloin, jos haluaa pahtaa persettä oikein urakalla, niin kannattaa tulla siinä ajanjaksona, että silloin on tosiaan kuumaa ja yleensä vähän sateisempaa. Tarkenee. Uskokaa pois, tarkenee. Maalis-toukokuussa niin tosiaan lämpötilat saattaa nousta sinne 40 asteeseen. Ja ehkä silloin kaikkein paras aika ja paikka on mennä Etelä-Taimaan, eli tuonne Phuketin suuntaan, sinne rannikon suuntaan. Siellä ehkä niin niistä helteistä pääsee kaikkein helpoimmalla. No tietenkin jos tykkää sitä kuumuudesta, koska se tietenkin korostuu vielä, kun täällä on tämä ilman kosteus hieman normaali ja korkeampi kuin muualla, tarkoittain Suomessa. Sitten marras-helmikuu on yleensä sitä aikaa, että tykätään lähteä niin sanotusti hiihtolomalle Taimaan suuntaan. Se on viileitä kautta Taimaassa ja se on tietenkin turistisesonkiikin, koska varsinkin Euroopassa ja Pohjois-Euroopassa niin meillä on lunta, kylmää, räntää, masentaa. Siitä huolimatta, että puhutaan tällaisesta viileästä kaudesta, niin lämpötilat on siellä 25-30 hujakoilla, että jotenkin silloinkin tarkenee. Ja kun ollaan rehellisiä, niin aivan sama milloin tänne tulee, niin täällä on aina lämpöisempää kuin Suomessa. Melkein aina. Kesä-lokakuu on sitten sadekautta ja oikeastaan se on ollut mulle ehkä semmoinen henkilökohtainen suosikki useamman vuoden, että silloin jos on niin, että tulee lomaa tai muuta, niin täällä ei ole niin kuuma ja se ei ole turistisesonkin aikaa. Silloin hotellit on edullisia, silloin yleensäkään niin ei ole ruuhkaa. Ei ole paljon porukkaa täällä näin silloin pyörimässä, hyörimässä. Oikeastaan jos edullista haluaa matkustaa, niin se on semmoinen ajankohta, että silloin kannattaa tulla, jos vaan pääsee. Kuten sanoin alussa, niin tämän oikeastaan voi jakaa kahteen eri osioon, eli yleisesti milloinka kannattaa matkustaa Taimaaseen. Toinen on se, että nyt korona-aikana, niin milloinka tänne yleensä pääsee matkustaa. Tämä on henkilökohtainen mielipide. Heti kun karanteeni, eli nykyinen 2 viikon karanteeni kaikille maantulijoille loppuu, niin suosittelen tulemaan, eli silloin täällä ei ole vielä ryysis. Lennot on edullisia, jos ei Finski lennä suoraan, niin sitten yhden pompun lennolla. Siinä tulee 6 tuntia, ehkä enemmän aikaa, mutta että sä voit saada lennon, niin edes sun taas, niin ehkä 500, on nähnyt jopa 400kin. Mutta puhutaan nyt ainakin, että alle 600 ne onnistuu. Milloinka tämä 2 viikon karanteeni, eli ASG, päättyy, niin sitä ei tiedä kukaan. Täällä byrokratia pyörii pientä ympyrää koko ajan. Viimeisin idea, minkä mä nyt on jaksanut kuunnella, on se, että tehdään tämmöinen rokoteturismi tänne, eli ihmiset pääsee 2 viikkoa niin karanteeniin hotelliin ja siihen hintaan kuuluu sitten niin koronarokotus. Ja hinta on
kolmisen tonnia euroissa per nuppi. Mutta henkilökohtaisesti mä uskon, että nyt kun rokotukset on maailmanlaajuisesti alkanut pikkuhiljaa tulemaan ja ihmiset niitä saa, ja tämän maan byrokraatit niin vihdoinkin ymmärtää, että ei tänne saada turisteja takaisin ennen kuin 2 viikon karanteeni poistuu. Ei kuitenkaan niin suurin osa maailman väestöstä niin lähde lomalle silleen, että saat 2 viikkoa hotellihuoneessa sidottuna sinne käytännössä kiinni. Hyvä, jos pääset ulkona käymään tunnin verran. Siinä löytyy niin aikaisempia videoita aiheesta. Hemmetin tylsää suoraan sanottuna sekä videot että se aika siellä karanteenissa. Mut niin, byrokraatit kun nyt vihdoinkin keksii sen, että ei tänne ihmisiä saada. Olen 2 viikkoa hotellissa ja sitten lähtee yleensä suurin osa joka viikon jälkeen niin takaisin pois lomalta. Niin, ja vaikka olisi kuukausikin, niin kuka haluaa olla puolet sitä kuukauden lomasta, niin jumissa hotellihuoneessa. Oma henkilökohtainen ajatus on ollut aina, että kun lähtee minne tahansa maailmalle päin maailmaa päin, niin minnekä päin maailmaa tahansa, niin hotellihuoneella nyt ei ole niin väliä, kunhan saa tavarat sinne ja ei hirveästi ole syöpäläisiä ja torokat juoksemassa, niin koska sä käytännössä nukut siellä, minkä nukut ja sit sä oot kuitenkin tutkimassa maailmaa ja mantuja, niin muualla kuin siellä hotellihuoneessa. Ja valehtelin siitä suosikkiajan kohdasta, eli ei todellakaan ole sadekausi, vaikka silloin onkin suurin osa lennoista ja hotelleista ynnä muut on edullisempaa. Kaikkein paras aika tänne on tullut silloin, kun rakkaassa kotimaassa on semmoinen räntä, kylmä, märkä ajanjakso, eli käytännössä syyskuusta lokakuun, lokakuusta syyskuun. Eli milloin mä henkilökohtaisesti uskon, että 2 viikon karanteeni päättyy? Uskon vahvasti, että ei tule päättymään tämän vuoden puolella. Ehkä pieni mahdollisuus nyt riippuen näistä rokotteista, että kuinka hyvin ne lähtee toimimaan ja kuinka hyvin tämä korona nyt sitten mutatoituu tässä jatkossa, mutta jos rokotukset toimii hyvin, niin on mahdollista. Tämä on siis minun näkövinkkeli asian, että ehkä tuossa lokakuun paikkeilla on ehkä mahdollisesti niin nämä paikalliset byrokraatit niin perustan 2 viikon karanteeni. Mutta että se nyt on ihan siitä kiinni. En suosittele missään nimessä tulemaan tänne näin kenenkään täysjärkisen niin majailen 2 viikkoa lomastaan tai omasta ajastaan. Helvitun koirat. Hotellihuoneessa. Tietenkin sitten oikeastaan se kolmas on se, että jos on aikaa, on rahaa, on muuten mahdollista tulla, niin silloin totta kai 2 viikkoa hotellihuoneessa ja sitten sen jälkeen saat toimia pyöreä niin kuin niitä haluat, niin asia ok, eli olet eläkkeellä tai työ mahdollistaa sen tavalla tai toisella, kun pääsee tänne töihin tai sitten etätyöt eikin nykypäivänä alkaa olla aika hyvin mahdollisia kaikille toimistotyöläisille. Että tietenkin silloin mikä jottei, näin itsekin toimin. Eli heti kun kuuluu, että 2 viikon ASQL poistuu, niin seuraalkaa näitä videoita täältä, mä päivittelen heti, jos saan tietää. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin minun henkilökohtainen suositus, eli heti kun tämä karanteeni päättyy täällä näin, niin tänne vaan. Silloin hotellit tappelee niin asiakkaista, eli silloin on hyvä aika saada niin edullisia hotellitarjouksia ja käytännössä niin kun lomalle tänne tulee, niin suurin kustannus tulee majoituksesta.
Eikä hotelli on se kallein paukku. Tietenkin siinä on aina sitten vaihtoehtoja, motellit ja paikalliset majoitukset, vuokraa vaikka oman pienen talon, niitä vaihtoehtoja, mutta että majoitus on kuitenkin se kallein tänne lomalle tultaessa. Että kaikessa muussa voi sitten säästää, kun tietää niksit, virkat.